Moikka! Tervetuloa työväenopistolle! Joo, mä tulin tänne akryylimaalaus 1-2 kurssille opistotalolle. Mä siirryin eläkkeelle viime vuonna ja mä halusin vahvistaa omaa luovuuttani ja oppia jonkun täysin uuden asian. Yo estudio ahora mismo un curso de finlandés de 0 a 1 y estoy aquí en Finlandia para aprender un poco el curso y las costumbres de este país. Tulin eestin kielen jatkokurssille. No, mulla on Eestissä paljon tuttavia, joiden kanssa mä tahtoisin oppia puhumaan paikallisella kielellä, kun käyn siellä. Keskiviikkosi 10, 4, 5, 12, 15 Viro täällä. Ja mulla on tapana, sen jälkeen mä tulen tänne syömään ja sitten menen Ainoon.